fiilistä. Nyt sitä ääntä pitää saada, että Chris pääsee kunnon tunnelmaan. Näin sitä ollaan kauniisti ja suoraan ylös. Aikaisemmin pyörittää siellä askeltiin eturentaa keskiössä. Siellä ymmärtää suorasta sivulle ja jälleen näet akrobaattiloikat ja nousee seisomaan siinä. Ja ihmetyksiä suoraan vauhdista. Ja mennään siihen saman tien. Ja jälleen ylöspäin, mitä se turhaa ohjausta on koskevaa. Ja nyt roikutaan siellä uudesta puolella. Kokonaan ulkopuolella köölärin takia. Alusta ja tuo siellä uutta pyörää näköjään, ettei tää mitään haittaa. Jatkakaa nyt tää homma. Ei sitä muuta paljon haittaa. Kylmäämään tuolla suorastaan, mutta Ennosti mies hoitaa hommaa. Nyt tullaan tuomarista luo siinä Endo. Pysäytys. Ohi! Nyt järjettömät huonottava oli aivan uskomaton esitys.